Oikein hyvää iltaa kaikille. Mun nimeni on Samuel Kohtala, tosiaan tuun tuolta farmakologian ja lääkehoidon osastolta Helsingin yliopistosta. Ja tänään puhun vähän omasta tutkimuksestani, esittelen lyhyesti menetelmiä, joita liittyy siihen tutkimukseen ja ehkä kerron jotain aivojen muovautuvuudesta. Aloitetaan kuitenkin ihan muutamalla sanalla omasta urapolusta. Mä tuun tuolta Hakunilasta Vantaalta ja siellä kävin peruskoulun ja siirryin sitten lukioon, Sotungin lukioon ja kävin armeijan siinä välissä. Sieltä hakeuduin sitten farmasian alalle eli farmasian tiedekuntaan ja suoritin siellä sitten farmaseutin tutkinnon, joka on vähän niin kuin kandivaiheen tutkinto ja siitä jatkoin sitten maisteriopintoihin eli niin sanottuun proviisorin tutkintoon. Siinä proviisorivaiheessa toki rupesin jo kiinnostumaan aika paljon tieteestä ja osana maisteritutkielmaa sitten vietin jo aikaa laboratoriossa ja siitä ehkä lähti se lopullinen innostus sitten lähteä tekemään enempi neurotieteeseen liittyviä asioita. No, sitä seurasi tietenkin sitten tohtoriopinnot tuolla Brain and Mind -tohtoriohjelmassa ja valmistuin sitten farmasian tohtoriksi 2019. Ja sen jälkeen vietin muutaman vuoden tuolla Yhdysvalloissa, New Yorkissa jatkamassa omaa tutkimuslinjaa ja hakemassa toki myös kokemusta ja oppia, miten asioita tehdään maailmalla. Ja sieltä palasin sitten taas takaisin Suomeen ja nyt olen tuolla tosiaan farmakologian lääkehoidon osastolla Tomi Rantamäen ryhmässä postdoc-tutkijana. No, jos yleisesti pitää ajatella sitä omaa tutkimusta, niin totta kai se liittyy aivoihin, muuten en varmaan seisoisi täällä. Mutta ehkä se oma tausta, joka tulee sieltä farmasian puolelta, lääkekehityksen puolelta, farmakologian puolelta, luo semmoisen mielenkiintoisen rajapinnan myös sitten tämän neurotieteellisen tutkimuksen välille. Ja se oma tutkimus on pitkälti nimenomaan tämän neurofarmakologian, eli kuinka lääkkeet vaikuttaa aivoihin, ja toisaalta sitten neurotieteen tai neurobiologian, eli minkälaisia mekanismeja siellä aivoissa on, niiden vuoropuhelun selvittämistä. Ja yksi semmoinen keskeinen molekyyli, jota on omassa tutkimuksessanikin paljon käsitellyt, niin on ketamiini, joka on tämmöinen dissosiatiivinen anesteetti, salpaa NMDA-reseptoreita, aikaansaa isoilla annoksilla anestesian, toki toimii myös kipua lievittävänä aineena pienemmillä annoksilla. Ketamiini on siitä mielenkiintoinen, että se on tässä viimeisen parin vuosikymmenen aikana havaittu myös aikaansaavan tämmöisiä nopeita masennusta lievittäviä vaikutuksia. Eli jo yhden annostelukerran jälkeen potilaat kokee jopa hyvin vakavasti masentuneet, hoitoresistentistä masennuksesta kärsivät potilaat kokee, että heidän masennusoireet lievittyy. Ja se lievittyminen voi kestää joitakin viikkoja yleensä tämmöisen yksittäisen hoitokerran jälkeen. Ja tämä on ollut aika semmoinen mullistava löydös psykiatriassa, koska tyypilliset masennuslääkkeet ja muut hoidot käytännössä vie usein viikkoja, kuukausia, jopa pidempiä aikoja ennen kuin niiden masennusta lievittävät vaikutukset alkaa tulla esille. Ketamiinin lisäksi toki on monia muitakin mielenkiintoisia molekyylejä ja yhdisteitä. Tässä mainittuna muutama: ilokaasu ja isofluraani. Nämä on myöskin tämmöisiä nukutusaineita, anestesia-aineita. Ne ei välttämättä luo unen kaltaista tilaa, mutta sellaisiksi niitä kutsutaan. Ja yksi semmoinen kiinnostuksen kohde on yrittää ymmärtää näiden eri anestesia-aineiden vaikutuksia aivoissa tässä masennuskontekstissa, mutta myös aivojen muovautuvuuden kontekstissa. Ja sitten on monia muita molekyylejä sekä hoitomuotoja, kuten unideprivaatio, sähköhoito, tässä mainittuna psilosybiini, joka on ollut paljon myös viime aikoina esillä. Ja yksi semmoinen yhtäläinen tekijä näiden kaikkien eri lääkeaineiden ja hoitojen välillä vaikuttaisi olevan se, että ne tavalla tai toisella säätelee aivojen muovautuvuuden mekanismeja. Ja ajatellaan, että aivojen muovautuvuus on tärkeässä roolissa myös monissa keskushermostosairauksissa, sekä psykiatrisissa että neurologisissa sairauksissa. Että sinänsä näidenkään yhdisteiden tutkiminen tässä kontekstissa ei toki tarkoita sitä, että niillä olisi pelkästään hyötyä masennuksen hoidossa, vaan tavoitteena on löytää sellaisia tekijöitä, joita voisi hyödyntää ehkä laajemminkin erilaisten aivoperäisten sairauksien hoidossa. No, jos kurkataan sinne aivoihin, tässä tapauksessa jyrsijän aivoihin, niin se voi näyttää esimerkiksi tältä. Eli tässä on tämmöinen kuva yksittäisestä hermosolusta, joka ekspressoi tämmöistä vihreitä fluoresoivaa proteiinia. Siellä näkyy tämmöinen iso
kimppudendriittejä ja tuojahaarakkeita, sitten näkyy solurunko ja täältä lähtee aksoni. Ja täällä dendriiteissä on hyvin paljon näitä niin kutsuttuja okamaisia ulokkeita, joita tuossa aikaisemmissakin esityksissä jo käsiteltiin, ja ne toimii lähtökohtana hermosolien väliselle kommunikaatiolle, tai ainakin yhtenä lähtökohtana sen presynoptisen puolen kanssa. Ja jos katsotaan tarkemmin, että miltä se näyttää, niin se voi olla jotakuinkin tämmöinen pieni segmentti sitä dendriittiä. Eli siellä on nimenomaan tämmöisiä okamaisia ulokkeita, ja nämä muodostaa sitten niitä synaptisia yhteyksiä, synapseja toisten hermosolujen kanssa. Ja tässä on itse asiassa ihan aito 2-fotonimikroskopiakuva tällaisesta dendriitin pätkästä, ja se todella näyttää hyvinkin siltä, miltä tämä piirroskuva tässä yllä. No se, mitä viimeaikaiset tutkimukset on näyttänyt, on se, että erilaisissa kroonisissa stressitiloissa, pääasiassa tämä tutkimus toki tulee jyrsijöiltä, eli jyrsijöitä altistetaan erilaisille kroonisen stressin muodoille tai ihan suoraan stressihormoneille, niin vaikuttaa siltä, että täällä dendriteissä tapahtuu tällaisia muutoksia, eli sieltä häviää näitä okamaisia ulokkeita pitkän stressin yhteydessä, ja toisaalta sitten taas näillä nopeavaikutteisilla masennuksenkin hoitomuodoilla, kuten ketamiinilla, psilosybiinillä, vaikuttaa siltä, että sieltä osa näistä kadonneista niin sanotusta paineista palaa takaisin ja ehkä muodostuu jopa uusia. Eli vaikuttaa siltä, että niillä on tällaisia plastisuutta ehkä lisääviä vaikutuksia nimenomaan tällaisella ihan rakenteellisellakin tasolla. No toki sitten voidaan tarkastella myös yksittäisiä synapseja tai tällaisia näitä dendriittien okamaisia ulokkeita, ja siellä solukalvolla tietenkin esiintyy erilaisia proteiineja, jotka säätelee näiden hyvinvointia ja voimakkuutta ja niitä prosesseja, joita siinä hermovälityksessä tarvitaan. Ja yksi reseptori, joka on hyvin keskeisesti liitetty tämmöiseen hermoston muovautuvuuden mekanismeihin ja etenkin näiden spinien ja synapsien säätelyyn, on tämä aivoperäisen hermokasvutekijän BDNF-reseptori TRAC-B. Ja se on myös yksi tämmöinen keskeinen omankin tutkimuksen kohde. Ja toki sitten funktionaalisessa synapsissa on molemmat puolet, presynaptinen ja postsynaptinen, ja hermovälittäjäaineita vapautuu, joka sitoutuu sitten sinne postsynaptisen puolen reseptoreihin ja aikaansaa erilaisia vasteita solussa. Ja näiden mekanismien selvittäminen on myös hyvin tärkeää, jotta ymmärretään tarkemmin näitä plastisuuden ilmiöitä. Ja tässä aikaisemmissa esityksissä tuli itse asiassa aika hyvin jo esille erilaisia keinoja, joilla voidaan tutkia tällaisia proteiinitason muutoksia. Eli tässä on esimerkki tämmöisestä geelielektroforeesista, Western-blottingista, jossa voidaan sähkövirran avulla käytännössä erotella eri molekyylipainon omaavia proteiineja omiksi vyöhykkeikseen ja sitten mitata niiden pitoisuuksia vasta-aineiden välityksellä. Ja esimerkkinä toisesta menetelmästä on sitten erilaiset massaspektrometriset keinot, jolla pystytään sitten esimerkiksi aivonäytteestä mittaamaan hyvin mittavaa joukkoa eri proteiineja, jopa tuhansia, tai sitten vaihtoehtoisesti voidaan mitata myös esimerkiksi proteiinien fosforilaatiota, joka taas säätelee sitten proteiinien toimintaa ja on myös hyvin keskeinen tämmöinen molekyylimekanismi. Tässä on muutama kuva Santiago Ramón y Cajalin piirroksia jo yli 100 vuoden takaa, ja niissä esiintyy sitten tällainen aivokuoren, pätkä aivokuorta. Toisessa näkyy tuossa vasemmalla näkyy näitä solurunkoja ja toisessa näkyy enemmän dendriittejä ja aksoneita. Ja tämmöiset niin kuin soluleikkeistä tehdyt värjäykset on ollut aika keskeinen menetelmä, jolla pystytään sitten tutkimaan erilaisia aivon rakenteellisia ilmiöitä. Siitä on toki tultu eteenpäin siinä 120 vuoden aikana jonkun verran, ja nykyään on aika mielenkiintoisia työkaluja, joilla pystytään esimerkiksi erilaisilla viruksilla ekspressoimaan sitten hermosoluissa proteiineja, jotka voi esimerkiksi sitten fluoresoida kohdatessaan tiettyjä vaikkapa hermovälittäjäaineita tai kalsiumpitoisuuden muutoksia. Ja tässä nimenomaisessa kuvassa tai itse asiassa videossa on tämmöinen vihreä merkkiaine, joka aistii kalsiumpitoisuuden muutoksia hermosoluissa. Ja käytännössä mitä tämä kertoo meille on sitä, että minkälaisia sähköisen aktiivisuuden
muutoksia ja toisaalta sen kalsiumpitoisuuden kertomana, että se ei ole ihan suora merkkiaine, mutta se kalsiumpitoisuus kuitenkin enemmän tai vähemmän korreloi hermosolujen aktiivisuuden kanssa. Eli voidaan tutkia hermoverkkotason ilmiöitä, miten hermosolut kommunikoi keskenään, minkälaisia muutoksia tapahtuu esimerkiksi sitten tämmöisissä stressitiloissa ja toisaalta näiden hoitojen aikaansaamana. Ja tiedetään, että esimerkiksi etuaivokuoren hermosoluissa tapahtuu paljon muutoksia tämmöisten kroonisen stressimallien yhteydessä ja toisaalta sitten näiden erilaisten nopeavaikutteisten masennuslääkekäsittelyjen jälkeen. Ja tässä on yksi esimerkki, miltä se data voisi näyttää. Tässä on esimerkiksi tämmöinen yksi nauhoitus tai kvantitointi tämmöisestä ilokaasukäsittelystä, eli siellä näkyy, että tällaisen kaasukäsittelyn aikana tapahtuu hyvin paljon, näyttäisi tapahtua hyvin paljon enemmän aktiivisuutta siellä hermosolujen kalsiumaktiivisuudessa mitattuna. Ja tässä on noin 300 hermosolua kvantitoituna. Toki tämä on hyvin yksinkertainen esimerkki. Nämä geneettiset menetelmät tarjoavat todella paljon erilaisia monipuolisia vaihtoehtoja tutkia hermosolujen toimintaa. Kuten jo sanoin, niin tämmöiset erilaiset aivoleikkeet on ollut semmoinen hyvin perinteinen tapa, jolla on aivojen toimintaa ja rakennetta tutkittu. Ihan tässä viime vuosikymmeninä on kehitetty myös uudenlaisia menetelmiä, joita me ollaan myös tässä adoptoimassa omaan tutkimustyöhömme. Ja yksi niistä on tämmöinen aivojen kirkastamismenetelmä, iDisco. Niitä on monia muita, perustuu vähän eri asioihin, mutta tässä nimenomaan menetelmässä käytännössä aivojen puolikkaasta tai jopa kokonaisesti jyrsiä aivosta saadaan läpinäkyvä ja sieltä pystytään värjäämään erilaisia merkkiaineita. Ja tässä tapauksessa on värjätty tällaista aktiivisuusriippuvaista proteiinia kuin CFOS, joka käytännössä kertoo siitä, että missä hermosoluissa on tapahtunut aktiivisuutta ennen sitä värjäystä. Ja niistä saadaan muodostettua tämmöisiä kolmiulotteisia malleja, jolla voidaan sitten tutkia ihan globaalisti, että minkälaisia muutoksia siellä aivoissa tapahtuu. Tämä on tosiaan maisteriopiskelija Iman Baramakin oikein mallikasta työtä, mitä on tässä esillä, ja tämä on vielä keskeneräistä dataa, eli suhtautukaa siihen sillä tavalla. Toki sitten, jotta sieltä pystytään kvantitoimaan näitä muutoksia ja esimerkiksi mittaan tiettyihin aivoalueisiin liittyviä muutoksia, niin sitten voidaan hyödyntää erilaisia koneoppimismalleja, jotka sitten tunnistaa sieltä näitä signaaleja ja pystytään tarkemmin katsomaan, minkälaisilla aivoalueilla esimerkiksi jonkun käsittelyn seurauksena tapahtuu muutoksia. Ja nämä antaa sitten kuvaa siitä, että esimerkiksi erilaiset lääkeainekäsittelyt vaikuttaa siihen aivojen toimintaan. No, tässä oli muutamia menetelmiä, mitä käytän omassa tutkimuksessa tai mitä ainakin pyrin käyttämään jatkossa. Se, mikä näiden menetelmien tarkoituksena on toki antaa tietoa siitä, että miten nämä erilaiset nopeavaikutteiset masennuslääkkeet vaikuttaa siellä aivoissa, miten ne säätelee erilaisia muovautuvuuden mekanismeja. Ja yksi sellainen keskeinen myös tutkimuksen painopiste on toki ymmärtää niitä fysiologisia muuttujia. Eli miten esimerkiksi vuorokausirytmi, niin sanottu sirkadiaaninen sykli tai valve, uni, lämpötila kehossa tai aivoissa säätelee erilaisia prosesseja. Ja toisaalta kuinka sitten nämä fysiologiset muuttujat vuorovaikuttaa näiden erilaisten lääkehoitojen kanssa. Sitä on yllättävän vähän itse asiassa tutkittu, mutta on hyvin keskeistä, jos halutaan ymmärtää, että kuinka aivojen muovautuvuus toimii, koska itse asiassa, kuten otsikko ehkä vähän jo lupaili, niin ne avaimet aivojen muovautuvuuteen on jo meillä kaikilla. Aivot on muovautuva elin ja se on sisäsyntyistä niille. Ja etenkin tämmöiset prosessit, mitä tapahtuu unen aikana, kytkeytyy hyvin intensiivisesti siihen muovautuvuuteen. Mutta ymmärtämällä, miten tietyt lääkeaineet voi ehkä tehostaa näitä prosesseja tai vuorovaikuttaa niiden kanssa, niin meillä voi olla ehkä mahdollisuuksia tulevaisuudessa hyödyntää niitä aivojen muovautuvuuden mekanismeja tavalla, joka mahdollistaa erilaisten aivosairauksien hoitamisen. Ja tähän haluan päättää oman esitykseni. Kiitokset huomiosta. Tässä on muutamia linkkejä ja haluan kiittää vielä erikseen Suomen kulttuurirahastoa tutkimuksen tukemisesta ja Sigrid Juseluksen säätiötä aikaisemman postdoc-kauden mahdollistamisesta sekä tietty kaikkia kollegoita tuolla Tomin labrassa. Kiitos paljon.